pistää. A, B, C, D, H, F, G. Meitsi on swagga swagga D. Kolme mustaa käveli kadulla, näin kolme musta kissaa, jotka pani heitä A. Mitä vittua? Jää, sä oikeestaan niin kuiva meininki, mua ottaa pää, kun mun Samsung just meni paskaks, mut ei mitään hajukaan. Mut kun mä voin tehdä se joku päivä, mä menen vielä paskaa himaan.